Koronaviruksen toista aaltoa vastaan taisteleminen on Suomen yhteinen ongelma ja sanon suoraan, että en pidä kovin järkevänä tämmöistä yöllistä Twitter-nokittelua jostakin viime kevään maskiasioista. Ei ole helppoa terveysviranomaisten eikä hallitusten näistä rajoituksista ja toimenpiteistä päättää, kun tärkeintä on tietysti terveys ja sitä kautta ihmisten elämä, mutta toisaalta on otettava huomioon sosiaaliset vaikutukset ja taloudelliset vaikutukset. On suoraan sanottava, että ravintolarajoituksissa hallitus ei ole onnistunut. Olin viikko sitten telkkarin A-talkissa ja sanoin jo siellä, että ei kaikkia erilaisia kahviloita ja ravintoloita, huoltoaseman baareja ja muita voi kohdella samalla tavoin, eikä kaikkialla maassa. No nyt eilen torstaina eduskunnan perustuslakivaliokunta totesi, että hallituksen esitys, jossa se yritti sovittaa, sanottaisiko yhden koon sukkahousuja kaikille ravintolatyypeille kaikkialla maassa, niin perustuslakivaliokunta totesi, että se on perustuslain vastainen se esitys. Pauli Rautiainen, valtiosääntöoppinut, jonka kanssa monesti on eri mieltä ollut, niin totesi jopa, että tämä on hallituksen epäonnistunein hallituksen esitys vuosikymmeniin. Se on paljon sanottu. Mutta siellä televisiokeskustelussa oli vihreiden Iiris Suomela, ja hän siinä sanoi, että joo, on niin vaikea eritellä eri kahvila ravintolatyyppejä, kun ei niitä ole laissa määritelty. Outoa tämä vihreiden tämmöinen suhtautuminen näihin perus- ja ihmisoikeuksiin. Tässä kun on kyse tavallisten suomalaisten kahvila- ja ravintolayrittäjien elinkeinovapaudesta, omaisuuden suojasta, todella heidän perus- ja ihmisoikeuksista, niin silloin tämmöinen byrokraattinen este sopii hyvin. Ja onhan se hassua, että meillä on hallitus, joka on korostanut, että se on nimenomaan perus- ja ihmisoikeusmyönteinen hallitus. Ja sitten se tekee tämmöisiä esityksiä, joissa niitä loukataan oikein kunnolla. Suomihan selvisi kansainvälisesti vertaillen hyvin koronan torjunnasta keväällä ja nyt toivotaan samaa myös tämän syksyn osalta. Hienoa, että hallitus oli keskiviikkona kutsunut myös oppositiopuolueet mukaan miettimään tartuntatautilain sellaista uudistusta, jossa tartuntatautilakiin laitettaisiin sellaisia valtuuksia aluehallintovirastoille, kunnille, sairaanhoitopiireille, ettei valmiuslakeja jouduta ottamaan käyttöön. Mun pitää myöntää, että mä oon vähän toisiajattelija ja kerettiläinen tässä suhteessa. En ymmärrä, miksi tuntuu olevan kaikkein keskeisintä se, että valmiuslakeja ei jouduta uudelleen ottamaan käyttöön, koska onhan siinä omat etunsa, että hallitus päättää ja eduskunta sitten tarkistaa nämä asetukset. Verrattuna siihen, että meidän pitäisi luottaa, että kunnissa, sairaanhoitopiireissä, aluehallintovirastoissa osataan kaikki asiat hoitaa ja että niissä myös sitten syntyisi valtakunnallisesti yhtenäistä käytäntöä siitä, että samanlaisissa tilanteissa käytetään samanlaisia ratkaisuja. Eli itse en kavahda loppuun saakka sitä, että jouduttaisiin valmiuslaki ottamaan uudelleen käyttöön. Ei muuta. Moikka!